Jos pumppu käy äänekkäästi, syitä voi olla useita. Järjestelmässä on ilmaa, pumpusta kuuluu kavitointiääntä, pumpussa tai venttiilin istukassa on likaa. Jos epäilet, että syynä on järjestelmässä oleva ilma, poista ilma pumppupesästä asettamalla pumppu maksiminopeuteen 30 minuutiksi. Tarkista, että paisuntasäiliö toimii oikein. Jos ongelma ei korjaannu, asenna ilmaventtiilin erotin. Jos melu vaikuttaa johtuvan kavitoinnista, nosta säiliön esitäyttöpainetta. Laske nesteen lämpötilaa ja pumpun nopeutta. Jos voimakas käyntiääni johtuu pumpun epäpuhtauksista, puhdista pumpun juoksupyörä tai tarkista järjestelmä. Vaihda pumppu tarvittaessa.